naapuripitäjän miehestä, että se oli valtiomiesmäistä puhetta tuo, mitä Jouni äsken sanoi. Taisi jo porukka hieman vaihtua, eli nyt pyysin kaikkia paikalla olevia keskustan kansanedustajaehdokkaita käyttämään tämmöisen positiivisen puheenvuoron, ja Jouni äsken sen käytti, ja nyt on Santerilla sama vuoro. Mitä positiivista, Santeri, näet tässä tilanteessa ja tästä eteenpäin? Ja saat katsella niitä tulevaisuutta keskustalaisten silmälasien läpi. Kiitoksia.